Joo, elikkä tässä oli vaan vähän tällaista näin. Siellä on meidän pallo. Joo. Elikkä ja aloitetaan tällainen YouTube-kanava tekeminen, että niin. Tässä kaikkea videoita. Näkyykö se hyvin vai huonosti? Hyvin. Tuo aurinko on kyllä vähän, mene sinne päin. Tänne. Näkyy. Onko tästä zoomi päällä? Oli tässä vähän. Joo. Niin. No niin, eli Joo, me aloitettiin tällainen videoiden tekeminen heti tällaisella ulkona olemisella. Tulee pelivideota ja kaikenmoista. Kaikenlaista videota. Joo. Joo, kiinnostaa. Vielä hyvät kuvat. Joo. No niin. Mitähän tässä nyt sitten olisi vielä kaiken tän tylsyyden? Videoita ei tule joka päivä. Niin. Silloin kun ehditään ja pystytään. Joo. Ei aurinko. Miksi sä potkasit ton pallon tonne katolle? Nyt täältä tuli tylsää. Odotetaan tosi tuulista päivää, niin kyllä se sieltä jossain vaiheessa vielä lentää tänään. Olisiko tää nyt tässä? Tää? Säkin kuvaa pikkusen. No säkin saat kameran välillä. Joo. Ainakin se kameran välillä. Onko se vähän isolla sulla? Ei! Älä kuvaa naamaa niin paljon. On sulla hieno nenä kyllä. No niin, oiskohan? Pistetään sammutetaan. Siitä painat sitä punaista nappia, mutta ota älä vielä, anna mulle kamera. Joo, no. Anna kamera mulle. Joo. Aloitetaan siinä. Joo. Noin. Hieno kameranvaihto. Joo. Näin. Oli hieno kameranvaihto. Tosi hieno. Ui vaikka. Kato tätä kameraa tästä. Tästä. No elikkä täällä. Eli tällä SPV-tyypillä ja pinguin-lippiksellä, sinisillä puumasortseilla ja hienoilla paljasvarpasilla ja sille tyypillä kuvataan kaikki tietokonejutut ja sitten täällä mulla täällä, en tiedä miten näkyy, mutta kumminkin kuvataan sitten leikkarivideo. Kaikki leikkarit. No pysy nyt tahdissa. Mä menen liian kovaa. Joo. Elikkä tää oli tällainen 4 minuutin vähän päälle. Vähän alle 5 minuutin pätkä. Aloitusvideo vaan. Tällainen hieno. Puhutaan TV-puolella. Joo. Ja siellä se pallo nyt sitten on. Oota, älä hypi. Älä hypi! Mä zoomaan. Ootas nyt. Voi, älä nyt. Siellä on meidän nuori Suomi pehmopallo. Joo. Ja eiköhän se sitten ollut tässä tämä video, että anteeksi. Niin se oli. Ja sitten ja tehdään tällaisia kaikenlaisia. Seuraavakin video varmaan tulee olemaan tässä pihalla ja jossain muualla. Näitä videoita tulee videokamera. Kiesmani. Joo. Se on. Joo. Ei katso tätä oo. Tykätkää ja toivottavasti tykkäsitte ja subatkaa, jos et tiedä mitä subaus tarkoittaa, niin tilatkaa. Se tarkoittaa samaa asiaa. Ja kommentoikaa, että mitä pelejä te haluatte tehdä ja mitä niin, että, ja mitä te haluatte, että me tehdään täällä. Ja eiköhän se sitten olisi sellainen asia, että nähdään ensi videossa, se on sitten moro!